Aiheena on tietoisuus, olevaisuus ja todellisuus. Mitä on tietoisuus? Kun sinä tiedostat, olet tietoinen. Kaikilla ei silti ole samanlainen tietoisuus. Kaikilla eläimillä on keskenään ja ihmisiin verrattuna erilainen tietoisuus. Myös ihmisillä on toisiinsa verrattuna erilainen tietoisuus. Tietoisuuteen liittyy ajattelu. Ajattelu tapahtuu päässä. Ajattelu tapahtuu aivoissa. Ajattelu tapahtuu sielussa. Ihminen kasvaa fyysisesti. Ihminen kasvaa henkisesti. Myös kasvit kasvavat fyysisesti. Ehkä kasvitkin kasvavat henkisesti. Ehkä kasveillakin on tietoisuus. On olemassa yksi meren elävä. Medusa. Medusalla ei ole aivoja. Silti se elää ja liikkuu meressä. Miettikää medusaa. Vaikuttaako se mielestänne tietoiselta? Miten se pystyy liikkumaan sinne, minne se haluaa? Miettikää kasvia. Kasvi ei eroa paljonkaan medusasta. Medusalla on tietynlaisia hermoratoja, jotka mahdollistavat liikkumisen. Kasvilla ei näitä, mutta kasvikin kasvaa. Ja ehkä kasvillakin on jonkinlainen tietoisuus. Ehkä kaikilla on jonkinlainen tietoisuus. Ehkä tietoisuus ei vaadi aivoja. Jotkin ihmiset näkevät asioita mahdollisina. Jotkin toiset ihmiset näkevät samat asiat mahdottomina. Heillä on silloin keskenään erilainen tietoisuus. Olevaisuus. Olemassaolo. Kaikki koetut, nähdyt, kuullut, ajatellut ja tunnetut asiat ovat tavalla tai toisella olemassa. Kaikki on olemassa. Ei ole olemassa olematonta. Olematon on teoria. 5. dimension, 5. ulottuvuuden tietoisuus on erilainen kuin täällä 3. Opit ovat erilaisia. 5. tasossa koetut opit ovat sellaisia, joita jokainen pystyy siellä itse hallitsemaan täysin. Kaikki mitä haluaa kokea, saa kokea ja voi kokea. Myös 3. tasossa, 3. ulottuvuudessa. Vaikka se tuntuisi vaikealta, niin kaikki on mahdollista. Maapallolle on tulossa tietynlaisia energioita, muun muassa auringosta ja avaruudesta. Tämä rakkauden energia mahdollistaa erilaisia asioita. Muun muassa tämän takia teidän todellisuutenne on nyt erilainen ja monen tietoisuus on erilainen. Miettikää vuosi 2 taaksepäin. Te olitte ihan erilaisia. Maailma oli ihan erilainen. Kehitys on ollut nopeaa. Ja kehitys tulee nopenemaan. Tämä vuosi tulee olemaan mahtava. Obama valittiin Amerikoiden presidentiksi
Obama lupasi suuria muutoksia. Nyt on niiden muutosten vuosi. Obama on osittain tekemässä niitä muutoksia. Obama suunnittelee jo nyt muutoksia, mutta me kaikki haluamme muutosta. Me kaikki teemme sen mahdolliseksi. Älkää jääkö niihin vanhoihin energioihin. Palatkaamme tietoisuuteen. Vauvalla, joka juuri syntyi. Minkälainen tietoisuus hänellä on? Ja miten se tietoisuus kehittyy? Vauva kokee ja oppii asioita muilta. Aluksi tämä oppiminen täytyy tapahtua telepaattisesti. Tämä telepaattinen oppiminen on tavallaan keskustelua oman päänsä sisällä. Sitä, mitä tekin harrastatte koko ajan. Jopa nyt. Te kuulette tämän viestin. Te käännätte nämä sanat päässänne ymmärrettävään muotoon, koska te olette oppinut näiden sanojen merkityksen. Sitten tämä välittyy telepaattisena tietoa teidän päähän. Tämä on ehkä erilaista telepatia kuin te jotkut kuvittelette, mutta tämäkin on telepatia. Tiedon siirto. Viestin tuoja, joka täällä lausuu teille tätä viestiä, jonka hän saa pleiadilaiselta. Viestin tuoja saa viestin telepaattisesti pleiadilaiselta. Hän lausuu tämän viestin. Te kuulette tämän viestin. Sitten teidän päässänne te ajattelette tätä viestiä. Tämä on telepatia. Viestin siirto. Ja tämä liittyy tietoisuuteen. Kaikki on siis olemassa. Jos mietimme olemassaoloa, voimme miettiä ja sanoa, että mitään ei saa olemattomaksi. Energia vain muuttaa muotoa. Kun laitat puita takkaan ja sytytät takana, puut palavat, muuttuvat lämmöksi ja tuhkaksi. Silti sama energia on olemassa. Mutta energiaa tulee ja kehittyy koko ajan myös lisää. Avaruus laajenee. Silloin voidaan sanoa, että energiaa tulee koko ajan lisää. Auringonkin energia on lisääntynyt. Se lähettää säteitä ja energiaa maapallolle koko ajan enemmän ja enemmän, ja niin myös muillekin planeetoille. Tähän loppuun haluan vielä mainita tietoisuudesta, olevaisuudesta sekä todellisuudesta. Tietoisuus, todellisuus ja olevaisuus liittyvät kaikki yhteen. Näiden kaikkien avulla me olemme olemassa. Kiitämme teitä kaikkia kuuntelemisesta. Kiitos.